Hyvää päivää. Eile oli Tapanin päivä, tänään on jonkun muun päivä. Pelattiin turnaus täällä. Jotkut voitti useamman pelin, jotkut hävisivät useamman pelin. Kaikki voitti jotakin leikkimielinen, jo perinteiseksi muodostunut, ainakin kerran aiemmin pelattu Tapanin päivän piljartiturnaus täällä meikällä. Oli kuusi, kuusi äijää naisoletettujen osallistumisprosentti oli nolla. Ei ollut äijiä. <coughs> tuota, vähän uutiskatsesta täällä tämmöistä pientä. Jallis Harkimot viittailee. Yle hankki NHL-oikeudet pitkällä sopimuksella, joka kattaa vielä kaksi seuraavaa kautta. Yleveron maksajien, eli meidän kaikkien, on saatava tietää, mitä sopimus maksoi, mutta sitä ei Yle kerro. Miksei? Niin, mehän kaikki tai kaikki, mutta suurin osa meistä suomalaisista maksaa Yle veroa ja sillä tavalla rahoitetaan Ylen toiminta. Niin, niin, sitä voisi kysyä, että jos Yle tekee tuommoisia sopimuksia, pitäisikö rahoittajien, eli meidän kansalaisten saa tietää. Mulla mulle ei sillä ole oikeastaan yksi hailee, mutta tota, ehkä joku haluaisi tietää mutta ehkä se on vähän hankala niitä julkistaa niitä tommosia isoja sopimuksia, koska se toinen osapuoli ei välttämättä halua ja niin edelleen. Ja eihän tässä ole kyse, tässä ei todellakaan ole kyse koko NHL, kaikista otteluista. NHL pelataan kaudessa toista tuhatta runkosarja, runkosarja ottelua ja nyt on muutama kymmenen, mitä sitä tällä Yle näyttää vuosittain ilmeisesti semmoisia, mitkä täällä nyt näkyy sitten parhaaseen katseluaikaan suurin piirtein. Ehkä kenties suomalaisten sellaisten joukkori, jos on suomalaisia, niin niitä pelejä en tiedä. Mutta sitä on täällä kommentoitu. Yksi muun muassa kommentoi Twitterissä Jallis Hargimon palstalla. Ja täällä on aivan älytön kitinä ollut siitä ensinnäkin, että mitä julkaista, ja sitten toista, siitä, että kun NHL yleille ihan turha, ja toista on taas ollut mielissään, kun tulee NHL tämmöistä urheilua. Täällä yksi kommentti, että kerrankin Yle urheilu urheilua, joka kiinnostaa, ja siitäkin alkaa kitiinä. Heti perään toinen kommentoi, ei, ei kyllä kiinnosta. Ne, joita kiinnostavat, voisivat, voisivat hommata tämän ihan itse, jotta meidän ei tarvitse maksaa tyhjästä. Niin, näikö olla periaatteella kaikesta yleen tuotannosta maksata tyhjästä, kun kaikki Ylen tuotanto ei kuitenkaan kiinnosta kaikki. Suurin osa Ylen ohjelmista ei kiinnosta minua. Mä oon sanonutkin, että tämä en niin ole Yle-veron kannattaja missään nimessä. Eikä minusta tarvitsisi olla julkisin verovaroin kustantaa mitään mediayhtiötä. Mutta totta, siitäkin voi olla monta mieltä. Jotkut on sitä mieltä, että se on ihan jees on semmoinen vakaa, varma rahoitus, niin sieltä sitten tulee laatu, laatuohjelmiakin joskus jopa. Mikä voi pitää paikkansa, mutta siis niin että millään tuossa sellaista ohjelmaa, että se kaikki tykkäisi kaikesta. Joten ikään kuin maksaa silloin turhasta, kun ei halua tuo sellaisia ohjelmia, mutta on pakko maksaa. Minun mielestä Yle voisi olla mainosrahoitteinen kaupallinen, kaupallinen yhtiö, ei, no mainosrahoitteinen siinä yhtenä osana, mutta kaupallinen yhtiö. Mutta eipä tuo mun taloutta ole toistaiseksi kaatanut, että on se yleveronkin joutunut maksamaan. No, <coughs> sepä siitä. Sitten tota, koronasta tietysti. <coughs> Taas juttua koronasta. Tota, Etelä-Afrikka. Tuossa tuli Toissapäivänä on tämä uutinen. Etelä-Afrikka luopuu jäljityksestä ja oireettomien koronapotilaiden eristyksestä. Oireettomien koronapotilaiden eristyksestä. Eli jos on korona, mutta ei ole oireita, ei tarvii jäädä eristyksiä. Täällä sanotaan. Etelä-Afrikan hallitus on päättänyt luopua karanteenirajoituksista kaikille paitsi oireisille ihmisille. Ainoastaan ne, jotka on oireisia oikeasti joutuu karanteeniin. Sitten jatkossa Etelä-Afrikassa positiivisen testituloksen saaneet saavat kokoontua muiden ihmisten kanssa, kunhan he käyttävät kasvomaskeja ja pitävät turvavälit. Eli vaikka on saanut korona positiivisen testituloksen, saa kokoontua muiden ihmisten kanssa, kunhan on maski ja turvavälit turvallista hoidetta. Siellä ne saa sitten mennä koronatartuntaiset viilettä muiden kanssa, jos ovat siis oireettomia. Ilmeisesti jos on jotain oireita, niin pitää kuitenkin sitten pysyä omissa oloissa. Täällä kertoo tämmöinen kuin François, François Venter, New York Timesille kertoo. Meillä on parempi ymmärrys siitä, että tämänkaltaisen hypertarttuvan muunnoksen edessä karanteeni ja eristäminen eivät ole enää tehokkaita kansanterveyden eristämistoimenpiteitä viruksen hillitsemiseksi, sanoo tämä tyyppi. Maan päätökset pohjautuvat rohkaisemmin tutkimustuloksiin, jotka osoittavat, että omikronmuunnoksen aiheuttamat tautimuodot eivät ole niin vakavia. Linkkasin tämän uutisen Facebookiin, tuossa oliko eilen vai toisessa päivänä, kommentoin siihen, että askel oikeaan suuntaan. Tämä minustakin nimittäin. Mäkin olen sitä mieltä, että koronan kanssa on opittava elämään. Jossain vaiheessa. Se on vaan opittava elämään. Sillä tavalla, että yhteiskuntaa ei suljeta eikä paikkoja laiteta kiinni ja tällä tavalla. Vaan korona on täällä ja kenties sitten piikitellään kerran vuodessa influenssapiikkien yhteydessä ja se täällä pyörii sitten samanlaisena influenssina kuin muutkin influenssit. Se on vaan hyväksyttävä ja opittava elämä. Mä on tätä mieltä. Tästäkin saa olla eri mieltä, jos haluaa. Olkaa ihan vapaasti ihmiset eri mieltä. Mutta se koronasta. Sitten tuossa joulupäivänä, 25. joulukuuta, ää, tapahtui, josta on yhdellä videolla maininnut, aiemminkin ja minua erittäin paljon kiinnostava juttu. James Webb avaruusteleskooppi laukaistiin avaruuteen. Ei, kun tämä tapahtui siis jouluaattoilta. Jouluaattona. Ei joulupäivänä. Niinkö se oli? No aivan sama. Tämä uutinen on tehty kuitenkin joulupäivänä. En muista kumpi päivä se oli, mutta joulupäivänä avaruuteen noin kello 14.20 Suomen aika. James Webb avaruusteleskooppi. Eli siis tämmöinen häkkyrä, joka pystyy ottamaan kuvia todella kaukaa, todella tarkasti. Se on oikeastaan tuon Hubble avaruusteleskoopin seuraaja. Ja Hubble on tullut kuuluisaksi monista, monista, monista mahtavista kuvista. Se muun muassa otti kuvan Todella pieneltä alueelta, avaruudesta, jossa oli pelkkää pimeää näin ihmissilmälle ja tavallisille teleskoopeille. Mutta hupple, kun sinne kuvasi tarpeeksi kauan, sieltä paljastui kymmeniä tuhansia galakseja. Etsikää se kuva netistä. Niitä on parikin. Se on mahtavan näköinen kuva. Ja tämä James Webb tosiaan laukastiin tuossa avaruuteen. Laukaisu meni hyvin ja se kulkeutuu nyt sinne pikkuhiljaa sinne omalle paikalleen. Se on vähän erilainen. Kun huple kiertää maapalloa, niin tämä ei kierrä maapalloa, vaan se kiertää maapallon kanssa aurinkoa. Ja se on itse asiassa puolentoista miljoonan kilometrin päässä maasta se lopullinen piste tälle. Se on tämmöisessä tietyssä pisteessä, missä se niin kuin pysyy sitten maapallon Mukana auringon ympärillä olevalla kiertoradalla. Siinä on tämmöiset suojat, jotka suojaa liialliselta auringonvalolta. Ja näin se saa kunnon pimeyden ja rauhan ottaa mahtavia kuvia. Mutta siinä on sitten semmoinenkin juttu, että sitä ei pääse niinku huoltamaan. Se on niin kaukana sitten siellä puolentoista miljoonan kilometrin päässä. Siis jos auringon tässä, maapallo tässä, mittakaava ei missään nimessä ole järkevä tässä, niin se on sitten täällä arvimmasta vielä poispäin. Puolitoista miljoonaa kilometriä tämä James Webb teleskooppi ja maapallo ja teleskooppi kiertää aurinkoa yhtä matkaa. Niin, niin, sitä ei pystytä huoltamaan, koska se on niin kaukana maasta. Huplessaan kävi sillä että kun se ensimmäiset kuvat lähetti maahan, niin huomattiin, että ne on epätarkkoja, suhruisia. Öö, ja siinä oli käynyt niin, että sitä peiliä, pääpeiliä muistaakseni, sitä oli vähän hiottu ihan pikkusen, niin väärin, niin se ei ollut ihan tarkka se kuva. Sitä pystyttiin huoltamaan. No sitä peiliä oli mahdoton vaihtaa kuitenkaan sillä avaruudessa, kun se oli niin iso. Mutta siihen pystyttiin asentamaan korjaavaa optiikkaa, joka korjasi sen kuva. Tällä James Webb avaruusteleskoopilla se huolto ei ole mahdollista, jos tämmöistä jotain sattuisi. Mutta siinä on otettu sitä huomioon muun muassa sillä tavalla, että sitä pystytään sitä peiliä sitten säätämään täältä maasta käsin Kaukoohjauksella. ohjauksella Ja jaa. katsotaan, milloin se lähettää ensimmäiset kuvat. Siinä on vielä työmaata edessä, kun se pitää avautua. Se on suurin tuommoinen teleskooppi, mikä on koskaan avaruuteen lähetetty ja suurin se peili saako ne sitä käyttökuntoon sitten koskaan. Olisi iso katastrofi, jos ei saisi, se on maksanut nimittäin aika monta miljardia tuo laite. Ei varmaan se laite, osat sinällään on maksaneet sitä kaikkea, vaan se työvoima ja kaikki muu, mitä se on mennyt vuosikausia, kun tehty. Joo, tällaista. Uusi vuosi lähestyy, aiotteko ampua raketteja? Mä en ole ampunut moneen, moneen, moneen vuoteen raketteja. Katsotaan nyt, käviskö jonkun raketin ostaan ja ampus tuolla jossain kaukana kaikesta, että ei lemmikit ja muut eläimet säiky hirveästi. Mutta tämmöistä tällä kertaa. Katellaan taas toisena päivänä lisää. Palataan. Moro!